Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään aiheena olisi juoksukokeilu Harjun urheilukentällä. Mennään sinne. Joo, Harjun stadion. Eipä tullut täällä oltua viime kesänä viimeksi treenimielessä. Toki on ollut kisojen toimitsijana kahteen kertaan ja huomenna uudestaan, mutta nyt sitten juoksumielellä en ottanut kävelysauvoja, millä on muuten vähän juoksuhölkkää tehnyt. En ottanut mukaan, vaan tarkoitus vetää ihan juoksua, että katsotaan miten äijän käy. Parit jalkojen heilutukset. Tää on se terve jalka. Ehkä vähän rennommin liikkuu. Tää on sitten se leikattu puoli. Takareisiongelmaa tässäkin on ollut, mutta jotenkin liikkuu kuitenkin. Enempi ongelma on siinä, kun yrittää näin kantapää ottaa takareiden tai pakaraan kiinni, niin tällä puolella se jää vielä tämän verran. Ei mene vielä perille asti. Semmosen 2 kilsaa verryttelis juosten. Jees, ensimmäinen tonni alle 5:30. Tavoitteena oli alle 6 minuutin, eli hyvin menee. Kaksi kilsaa. Toinen meni jo 5:04, eli ihan hurjaa tykitystä.